Eli tervepä terve taas. Nyt me pelataan tämmöstä peliä kuin Clash of Clans. Ja mä tässä latasin tän ja pelasin vähän aikaa. Ding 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 ding. Woo! Ja tosiaan tämä on oikein mahtava video. Ei video, vaan mahtava peli. Olen kattonut hirveästi videoita ja joskus aiemminkin pelasin. Ja tässä on tää mun juttu ja kattokaa tää level 1 kanon, niin kyllä se ihan hyvin menee. Että sitten on tämä tarvittais 10 tonttua, että saatais se valmiiksi. Ei vielä vasta noin paljon, joten on mahtava peli. Ja sitten tää ympäristö, niin näin, että sä voit niinku pistää täältä asti hirveän kläänin. Ja tässä mä oon menossa, sit kun mä saan tänne 10 tonnilla. Sitten mä menen klääniin, joka on meidän juttu. Ja tää video luultavasti tulee tänään. Ja tänään on, nyt on itse asiassa kello on nyt 5:05 3. Tai 5:05 siis. Ja nyt on jouluaatto. Mutta katsoo täältä näin. Tänään ja sitten näin. Mennään attack. 4. peikkolina, katsotaan. End battle, ei mennäkään vielä. Ja tosiaan tänne mä en mene. Koska 3 tunnin. Jos mä nyt lähtisin tänne attackimaan tänne, niin siellä on kaikki ulkomaalaisten meissä silleen. Ja mä todennäköisesti häviäisin, mutta toinen Witcherkin ja Brutal Barbarilla ei kyllä niitä voiteta. Koska niillä on vähän parempi base. Vähän niinku mun kaverikin. Se on pelannut tätä peliä 5 vuotta. Ja se on vähän edennyt tässä paljon enemmän. Ja nää on aivan turha niinku tortsit, tällaiset liput. Niin nää on jotain hienonnuksia. Nää ei oo mitään. Tässä on mitään hyötyä. Ja kattokaa kuinka paljon ne maksaa. Se jumalauta. Mitä vittua tää on? Mä en tajua. Tää on niin käsittämätön peli, mutta hyvä peli. Tässä ajan kuluksi nyt tekis. Tää on level 2. Level 1 vieläkin. Et no, mitäs vois täällä kehittää? Vois ehkä täältä tänne. Katsotaas. Level 2 tai level 1 vedetään se. Ja käytetäänkö täällä muuta? Tässä menee vielä 2 minuuttia, katsotaan. Vedetään. Noniin.
minuutin ajan vielä teen tätä videota. Noniin, 1,5 minuuttia. Ja se näkyy tässä näin, jossa on toi 1M22S. Ja mä toivon, että FPS ei lagaisi tässä, koska tää on eka jakso Clash of Clans. Täällä ollaan, täällä näin, kehitellään juttujain. Haaletas vähän, heitäs. Onks toi lunta vai spermaa? Se on lunta, kato! Lunta sataa vaan, se on niin mukavaa. Kohta tulee talvi ja kaikkea vituttaa. Onko toi meni pieleen tohon? 4 sekuntia. Puoli minuuttia. What happened? 10 sekkaa, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Level up! Moikka!